Kolarin kunta valmistautuu elämään sote-uudistuksen jälkeen. Mikä tässä tulevaisuudessa erityisesti, Hannu, sinua huolettaa? Hoi, hoi. Kysymys on iso. Tämähän on niinku, tämähän valtava muutos, mitä tästä niinku seuraa. Elikkä yksi määrä siitä voisi olla se, että kun meillä nyt on niinku toimintakape on noin 30 miljoonaa, jossa on niinku meidän menot ja tulot ja tavallaan niinku sen palvelutoiminta, niin sitten sen muutoksen jälkeen sen on noin 11-12 miljoonaa. Eli melkoinen määrä volyymia lähtee niin kuin hyvinvointialueelle. Ja tässähän niin kuin koko maan tasolla pyritään siihen, että niitä sote-menoja, myöskin pelastustoimi siirtyy, jäi niin kuin sanomatta. Niin pyritään siihen, että koko maan tasolla niin kuin sote-menoja ja niitä vastaavia tuloja siirtyisi yhtä paljon. Mutta tähän rakentuu semmoisia kuntakohtaisia. Näitä seurataan kunnittain ja vaihteluja tulee olemaan. Ja se meidän mikään niin kuin vielä syvästi enemmän huolettaa tässä, niin on meidän monitoimihanke, jonka rakentaminen nyt näillä näkymin pitäisi alkaa 23. Et sitä rakennetaan sitten niin kuin pienemmällä volyymilla ja meidän veroprosenttihan putoaa noin 7,6. Se ei ole vielä, mut kuitenkin niin kuin verotulojen määrä on sitten myöskin pienempi. Ja valtionosuudet, kun ne on nyt 16 miljoonaa, niin sitten ne on 4-5 miljoonaa. Eli kyllä tulopohjastakin lähtee, jos lähtee menojakin. No, tällä hetkellä valmistellaan ensi vuoden talousarviota. Kerro, minkä takia sosiaali- ja terveyspalveluiden menoja ei nyt haluttaisi kasvattaa? No, tuskin niitä ikinä sillä lailla halutaan kasvattaa. Usein on pakko. Mutta siihen siirtosysteemiin on rakennettu sellainen muutosrajoitin. Eli on rakennettu niinku tavallaan semmoinen kannuste. Eli jos 21-22 menoja, joita seurataan. Että jos sote-menot laskee, niin kunnat hyötyy sitten sen tulevan kunnan valtionosuuksissa. Jos me tiedetään jonkun toimenpiteen vaikutus, plussaa tai miinusta, niin se on käytännössä noin 60% siitä sit vaikuttaa suoraan sen uuden kunnan valtionosuuksiin lisäävästi tai vähentävästi. Eli jos on noin, jos me tiedämme jonkun toimenpiteen kustannuksia, että se vaikuttaa esimerkiksi 400 000 niin kuin lisäävästi, niin noin 60% siitä sit vaikuttaa niin kuin sen tulevan kunnan valtionosuuksiin vähentävästi ja päinvastoin. Eli se pienikin summa, koska meidän valtionosuudet jää siihen 4-5 miljoonan välille uudessa kunnassa, niin siinä pienikin summa on merkittävä. Esimerkiksi 200 000 on 10 vuodessa 2 miljoonaa. No, miten tämä vaikuttaa meidän ensi vuoden talousarvion laadintaan tällä hetkellä? No, lähtökohtahan on, että menoja pitäisi pystyä vähentämään juuri tämän meidän tulevan valtionosuuden maksimoimiseksi. Ja sen uuden kunnan hyvinvoinnin ja myöskin sen sivistystoimihan siellä jää niin kuin suurimmaksi toimialueeksi, niin sen toiminnan vahvistaminen. Ja meidän pitää
myöskin muistaa se, mitä alussa sanottiin, että meillä on todella suuri investointi, joka on vielä tekemättä. Eli sekin olisi tietenkin ollut vanhan kunnan aikana niin kuin helpompi tehtävä, mutta haaste on iso. Kiitos, Hannu.